Ralf romuttaa! Minä fiksaan! Sulkemisaika, pelit seis, kaikki ulos! Mä oon Räyhä Ralf. Ralf romuttaa! Mä oon tehnyt tätä 30 vuotta. Alkaa tää raataminen syödä miestä. Minä fiksaan! Kun työstä ei ikinä saa tunnustusta. On varmaan kiva olla hyvis. Alat avautua, Ralf. Me kanssapahikset, me tiedämme tuon tunteen. Mä oon Zangief ja mä oon pahis. Hei, Zangief! Ralf, sä oot pahis, mut se ei tarkoita, et sä oisit paha. Zombi, pahis! Hei, zombi! Hei, zombi! Mm. Zangief meinaa, et leimaaminen ei meinaa mitään. Hyvis, pahis! Sun pitää hyväksyä itses. Mä en halua olla enää pahis. Tulossa elokuvateattereihin. Ralf lähti pois pelistään. Missä se räyhäjä on? Tervetuloa pelikeskusasemalle. Junat kaikkiin pelikohteisiin ovat lähdössä. Uudet unelmat. Kaikki muuttuu. Nyt. Uudet maailmat. Missä on Ralf? Hetkinen, on tuo Kuuber-kieli vähän ruosteessa. Ralf on mennyt sankaritaisteluun. Poista se pelistä jää! Disney esittää. Ralf, oot se peliloikkari tarinan tavallisesta kaverista, joka tahtoo vain vähän tunnustusta. Mikä sun nimi on? Räyhä Ralf. Miks sun käsi on niin sairaan iso? En mä tiedä, miks sä oot niin sairaan ärsyttävä? No niin, neidit, soputtelu ja kutituskisat on nyt ohi. Milloin peleistä on tullut näin väkivaltaisia ja pelottavia? Oot se joku pummi? Kuule, mä yritän olla kiltti. Mä yritän kiltti. Nyt sä matkit mua. Ja matkit mua. Toi on rumaa ja tää keskustelu on nyt ohi. Ja tää keskustelu on nyt ohi. Disneyn Räyhä Ralf. Tulossa pian myös 3D:nä.